Hyvää huomenta Svensbystä. Telttayö takana oli parempi kuin siellä vuoristossa, mutta nyt oli yllättäen niin ensimmäinen tunnin, tämä oli siis kylmempi kuin siellä Tunturiylängöllä. Tänään oli viileämpi päivä, tai siis yö. Nyt pitää jatkaa matkaa. Huomasin mulla on toi mun bruksisatula on vähän nyt venynyt tuo nahka siinä. Venynyt vähän liikaa, se nyt vähän repsottaa tai sille on kuopallaan ja ikävän tuntunen siihen nähden mitä se voisi olla. Ongelma on se, että sitä ei saanut kiristettyä, tarvitsin jollakin, millä saisin sitä. Siinä on semmoinen pultti, mihin se sitten on ja mutteri. Mutta kun se kulkee se mutteri, kun kiristää, se pultti kääntyy. Eli se nyt ei kiristä sitä tällä hetkellä. Pitäisi olla joku, millä ottaa kiinni siitä pultista ja sitten samaan aikaan mutteria pyritään. Mutta mulla on vaan yhdet pihdit matkassa, niin tässä olla joku jakari jostakin löytää, mutta ehkä sitten Tromssassa. Tänään Tromssaan ja huonoja uutisia on se, että ensi sunnuntaina sataa vettä kaatamalla, joten mun piti nyt sitten muokata mun reittiä uudestaan. Mä menin tänään Tromssaan ja pohdin sieltä sitten, että mitä mä teen, mutta Senja näyttää nyt jäävän väliin. Manuaalifillarilla niin kilometrit näyttää väkisin jäävän vähäisemmiksi kuin sähköllä, joten mutta kohta on lauttamatka eessä ja mä pakkaan teltan ja lähden ajamaan. Ja And how do you handle this thick wheel on the road? This one? Yeah. Is it okay? Or it's A big wheel? yeah. It's rolled very well. Okay. Yeah, and I live in a place where is a lot of mountain gravel and mountain trails. Okay, So I wanted a bike which I can use there. I actually have a home of 2 fat bikes too, because we have the winter trails. Okay. So we are riding on the snow. Okay. You know. Okay, have a nice trip. Ai niin, se on nyt vielä lopussa se, no niin. Ei tästä mitään tule. Nyt jo kuuma. En ole vielä niin ajanut juuri yhtään mitään. 7.55 lähtee toi lautta ja mä ajattelin, että tässä ollaan niin viileän aikaa liikkeellä, mutta ei olla. Uskomatonta, miten voi olla näin kuuma Norjassa. No niin, sieltä se mun lautta vihdoin tulee. Siihen sitten kohti Tromssaa. Täytyy varmaan ottaa, että autot menee ensin ja sitten pääsen kyytiin. Nyt ei ole menossa muita fillareita. Näyttääpi siltä, että tämä toiseen suuntaan meno ei ole niin suosittu, mutta tulee varmaan paljon moikattavia vastaan kyllä nyt tässä. Että näyttää, että se skannaa noi kaikki rekkarit niin kännykällä että ulkomaalaisille tämä maksaa. Siis Norjassa rekisteröidyt pääsee ilmaiseksi. Ja fillarit pääsee ilmaiseksi. Noniin. Ainoa fillaroitsija tällä lautalla. Sinne jää Svensby ja Lyngen. Ja Lyngenin komeat alpit. Ja nyt sitten kohti Tromssaa. Niin se muuttuu, nyt ei oo kuuma. Tässä näköjään täällä kun merelle tulee, niin täällä on vilposta. Mutta eiköhän se taas kun pääsee maihin, niin tilanne taas
mä tiedä voisi sanoa korjaantuu, mutta muuttuu taas erilaiseksi. No niin, nyt saavumme paikkaan, jonka nimeä en muista. Mutta 50 kilsaa Tromssaan. Siellä on nyt sitten tänään vähän isompaa mäkeä luvassa. Pari kappaletta. Katsotaan kuin nousee. Saattaa olla taas tunkkaushommia. Kävisikö sitä vessassa? Voisin käydä vielä. Onko varmuutta? Vesivarastojen täyttö vielä tässä. Satamassa ja sitten lähdetään ajelee. No, ajanpas tätä jalkakäytävää vähän, kun on niin hienon näköinen. Eikä varsinaisesti ole ruuhkaa. Oi. Aivan on mainion näköistä kulmakuntaa tämä. Joo, Se on kyllä jännä tälleen aina aamusta, niin aamusta on aina jalat silleen, että ei vielä. Ei jaksais oikein polkea. Mutta kyllä se siitä. Täällä on muuten viileämpi tällä puolella. Paljon viileämpi kuin tuolla Svenspyssä. Tai sit se johtuu siitä, että tuossa laivalla tuli kylmä, niin tää lautalla. Täällä on tämmösiä hiekkasärkkiä, mitä ei ihan taas erinäköistä täällä. Noi on paljon jyrkemmät tuolla noi Lyngeni-vuoret kuin mitä tällä puolella sitten. Täällä on tämmösiä loivempia ja vähän pyöreämpiä. Ei nyt voi sanoa pyöreitä, mutta kuitenkin erinäköisiä. Jännä tämmönen lyhyellä matkalla eroja. Kylläpä vain tämmöistä tasasta olisi kevyt polkea. Mutta eihän se tietysti ole. Tulee noita mäkiä tossa. Ei ne onneksi mitään älyttömiä ole, mutta on kuitenkin jonnekin semmoista 100 metrin nousuja on muutama. Eli korkeuseroa 100 metriä, eli puolimaisematietä. Mutta ei ne nyt sitten ehkä niin kauheen pahoja oo. Kyllähän semmosen jaksaa sitten työntää ihan siihen sitten sen ihmeempää, jos siltä tuntuu. Mutta toi Google Maps varoitteli, että on jyrkkiä mäkiä, että katsotaan sitten, että kuin jyrkkiä ne on. Tuolta näyttää jo ensimmäinen alkava. Lyhyt vain onneksi. No niin, lämmin on taas. Ihan riitti tämmönen yksi pienehkö ylämäki saamaan taas lämmöt pintaan. Mäkisempää kuin eilen. Tälläkin tuntuu näin alkuun siltä, tai mä en enää muista millaista oli eilen. Mutta eilen oli vähän lyhkäisempiä mäkiä kuin tässä. Vielä ei ole ne itse asiassa ne pitkät mäet tullutkaan, mutta täällä on nyt joku alle 20 astetta lämmintä täällä. Tuolla toisella puolella siellä oli kyllä varmasti reilusti yli 20. Niin oli kuuma. Tai reilusti, mutta yli 20. Mutta tulee täällä ylämäessä polkiessa kyllä taas jo lämmin, että alamäkeen ei niinkään. Et mulla on semmonen projekti, että pääsen tonne Tromssaan, niin pitää käydä kaupasta hakemassa tommonen adapteri, jos olisi kortinlukija ja noin, että saisi vähän helpommin siirrettyä dataa tonne kovalevylle. Nythän mä en eilen saanut siirrettyä kuin pelkästään ton 360 GoProon. On kaikki vielä kortilla mutta se siitä jurputuksesta. Toinen mikä on sit, niin täytyy sit jossain käydä jossakin, jos sieltä löytyisi, tai löytyyhän sieltä varmastikin joku fillariliike
niin jos sais säädettyä mun satulaa, siis kiristettyä kun siinä ei nyt ole, se on vähän kuopallaan. Ja mulla ei ole riittävästi nyt työkaluja siihen. Mitäs muuta? Ja sitten sen lisäksi mun pitää sitten pohtia, että mihin mä lähden. Koska sen mä nyt oon tässä havainnut, että ei tällä pääse samanlaisia matkoja päivässä ainakaan eilisen kaltaisessa kelissä kuin mitä sähköpyörällä. Saattaa olla, että tää vähän lyhentää sitä mun suunniteltua reissua. Tunkkaushommia oli siinä. Ja tuolla on vielä luvassa lisää. Tää oli vielä ainakin käyrien mukaan loiva. Mutta oli tässä 50 metriä nousua. Sitten totesin, että varmaan kevyempi kävely kuin polkea. Ourahan mulla ei kyllä nykyisin tunnista pyöräilyä pyöräilyksi. Se luulee, että tää on haikkaamista, mutta no vauhdit niin hiljaiset. Seuraavalle reissulle, mille joskus lähden, niin tää vähemmän kampetta. On niinku aivan turhan paljon tavaraa matkassa. Hän on ollut miettinyt enemmän kaikkia mahdollisia tilanteita, joissa joutuu leiriytymään. Enkä sitä, että minkälaista on ajaa painavan pyörän kanssa. Ensi kerralla mä kyllä teen niin kuin lähden, että hotellista hotelliin ja ajan sit vaikka vähän enempi päivässä, kun komeat on taas maisemat. Ei voi kieltää. Nyt on semmosia standardin orjavuoria mun mielestä. Näitä mä oon tottunut näkemään tän mallisia. Oli noi Lyngenin alpit niin erilaisia. Tuolla oli äsken pyöräilijöitä telttailemassa tuolla Puskassa. Oli aika hyvän näköinen telttapaikka. Jos ei olisi eilen ollut niin kauhean ollut suihkuja, sitten tietysti jos olisin tiennyt, että täällä on tämmöstä, niin olisi voinut olla täällä yötä, mutta minähän en tiennyt yhtään minkälaista tää maasto on. Aika hyvää on. Nyt on sitten jyrkkä mäki sitten. Epäilen, että menee työntöhommiksi. Joo, päätin säästää voimia ja työntää tämän jyrkän. Se vähän riuhtomalla olisi varmaan päässyt, mutta olisi reides aika hapoilla sen jälkeen. Se on tästä työntämisestäkin. Aika jyrkkää. Katsotaan miltä meidän käppyrä näyttää. Ei, tää ei ollut vielä se jyrki. Voi että. No. Ei mitään, kohta on toinen mäki ja sen jälkeen alkaa jyrkkää. Ja pitkä. No niin, loiven ihan tämä ylämäki lopulta. Kohta pitäisi pitää varmaan tommonen syömätauko taas. Se on... Nyt mä oon pikkasen kilometreistä sekasin. Mutta sanoisin, että noin rapia 10 tullut tosta satamasta. Papaja ja ananasmyksiä. Tuli halpaa Minimanissa.
Onneksi koirat ei saanut auki pussia, ne oli kiskonut se. Päässyt näihin käsiksi. Tai tassuiksi. Ja yrittivät syödä, mutta eivät ole saaneet syödyksi. Ne on vähän viileämpää kuin eilen. Ei varsinaisesti kylmä. Vähän viileämpää. Varsinkin jos tuulenvire käy, niin on ihan jees. Auringossa kyllä kuuma nyttenkin. Joo, matka jatkuu. Tuossa just kävin tauolla, tuossa katselin tonne taaksepäin ja huomasin siellä mäen päällä tien ja totesin, että ihan samalla korkeudella kuin silloin joskus hetkiä aikaisemmin. Siinä välissä vaan käytiin tuolla syvällä. Täysin turhia mäkiä täällä Norjassa. Voisi olla silleen niinku nää tiet semmosia tasaisia. On se tietysti se, että toi alamäki niin melko kevyt ajella. Mutta vähän turhan jyrkkiä osa näistä ylämäistä. Osa menee, mutta osa aika usein on semmonen niinku, että menee niinku urheilun puolelle ja sehän tässä ei ole tarkoitus, vaan nauttia matkan teosta. Ekosilla kuopilla tää tie. Tässä painanteilla. Tuntuu varmaan autolla ajaessa, niin vähän niinku heijailee tommosella matkailuautollakin kun ajaa. Näitä fillarillakin toki huomaa, mutta ihan hillittömiä uria, montakymmentä senttiä melkein. No hilkulla, ettei jollakin matalammalla autolla, niin pohjaryystä. No, nyt on jonkun sortin silta. Entä mä ihmettelin, kun kartassa oli tommonen jyrkät mutkat, mutta sehän johtuu siitä, että joki pitää ylittää. Se on yleensä, että kannattaa ylittää kohti suoraan. Lyhyempi matka tulee. Ja se ottelee siellä. Sillä olikin väistämisvelvollisuus. Nyt lähteekin sitten vähän pidempi nousu. Katsotaan nyt, että tuleeko jyrkkää jossain välissä vai ei. Jotenkin on kauhean voimaton olo. En tiedä mistä johtuu. Yhtään ei jaksaisi polkea nyt tänään. En tiedä mistä johtuu. Täytyy nyt, kun tonne Tromssaan pääsee, niin pohtia, että mitä tekee. Maisemat on hienot, mutta kunto huono. Joo, eikä oo kyllä suinkaan matkan viimeinen. Ei suinkaan matkan viimeinen mäki. Ja vähän ennen Tromssaa, parikymmentä kilsaa ennen Tromssaa, niin melkoinen nousu. No ei tee hyvää noi telttayöt näköjään mulle. Ei tuu kunnon unia. Ja sit se aamupalakaan ei oo niin hyvä kuin hotellissa. Kyllä siinä puolensa on tuossa hotelliyöpymisessä se kiettää. Jospas taas poljen kun vähän loiveni mäki. Ja sitä on nykyisin jotenkin, kai sitä on niin vanhaksi tullut, että tässä saadaan nukkuttua kokonaisia öitä, että tolle, että herää 6, kun ei saa nukuttua, niin se ei sovi mulle. No niin. Kyllähän tää näin menisi, jos olisi tämmöstä
semitasasta koko aika. Mä jotenkin ajattelin, että olis, mutta olisi tietysti pitänyt uskoa tätä korkeuskäyriä, ettei ne oo. Siinä on torppa, kun sitä kattelee. Meillä on komeat vuoret vastassa. Nyt pientä laskua ja taas kohta sitten nousua. Sitten jurnutellaan pientä ylös alasta jonkun aikaa ja sitten tulee pitkä lasku tonne ihan merenpintaan. Nyt ollaan jossain 79 metrissä. Pörrätään tässä 50 ja 100 metrin välissä ja sitten kunnes sitten menee tonne merenpintaan ja sen jälkeen on sitten ennen Tromssaa semmonen 100 metriä nouseva nousu, ja sitten taas lasku sieltä Tromssaan. Se on aika iso mäki, muistan autollakin kun mennyt, niin on ollut sitä mieltä, että se on iso mäki. Katsotaan minkälainen se on fillarilla. Tässä vaan taitaa olla semmonen epäilys, että tässä ei mitään niin semmoista syömäpaikkaa ole ennen Tromssaa. Se tässä on vähän harmillista. Mielellään olisi käynyt jotain maistamassa. Tänään tulee aika huonoa videoa. Se on toi huonosti nukuttu yö, niin se kyllä sitten vetää tällaiset niin vähän melankoliseksi. Satulalla on kyllä pakko saada tehtyä jotain. Mä oon aina kiehonnut Brooksin satulla, niin se sitten ole, kun se on tommonen lörppä. Se näissä ylämäen polkemisissa, niin näissä tulee aika lailla niin istuttua pyllyllä. Ei se alakaan vielä se varsinainen lasku. Se on kohta vielä vähän nousua ja sitten vasta. Mut joo, on taas erinäköistä kuin mitä on ollut muulla matkalla. Nyt on taas tämmöstä... Vuoretkin voi olla erinäköisiä. Mutta sillä lailla, että kun joskus pohtinut sitä, että ajaisi tonne Ylläkseltä altaan sen, niin eihän ne maisemat sillä välillä sälleen niinku Lapissa asuvalle kovin kummoiset oo. Sitä koivikkoa on nähty kotonakin. Mutta täällä on kyllä ihan nähtävää näitten niinku poljettavien ylämäkien lisäksi. Voi jehenä, kun on kiva ajaa tasasta. Se on kyllä jännä. Kyllä siinä on varmaan Pohjanmaalla mukavaa, kun on aina tasasta. Tää on sielläkin jotakin mäkiä, mutta ei semmosia isoja ei oo. Siellä on nyt tommonen ihan lumihuippuinen kunnolla. Jännä, että niin tällaista tällä etelärinteelläkin vielä noin paljon. Eli kyllä sitä on siellä talvella tulee aika paljon, että se nyt tonne kertyy. Nyt ei varsinaista jäätiköltä vielä ehkä kuitenkaan näytä, että ehkä noin tosta katoaa ehkä kesän aikana mahdollisesti. Niin, alkaa ilma lämpenemään täälläkin. Pitää vielä onnitella, mikä helteeksi on mennyt, mutta kyllä tässä niinku ei tässä kyllä kylmäkään tulee. Semmoisen kiinnittänyt huomiota, että tämmösiä yksityisaluekylttejä on täällä huomattavan paljon, missä kielletään pysäköinti ja leiriytyminen ja usein myöskin kalastus. Nyt ei tällä kertaa sitä. Mitä ilmeisemmin turismia on sen verran, että on ruvennut häiritsemään paikallisia, että heidän tontille pakkautuu asuntoautoja ja ehkä myös telttoja. En tiedä, onko se niin tiukkaa sen. No, en mä kyllä ehkä omallekaan pihalle telttoja, tuntemattomia telttoja haluaisi. No, täällä on kiinnittänyt huomiota, että silleen on, että siinä ei ole niinku mitään asutusta, mutta se on jonkun
maata, niin ne on laittanut siihen kyltin, että siinä ei saa leiriytyä. Ja sinänsä vaan ehkä siitä tulee roskaamista ja kaikkea, että ymmärrän hyvin. Ja siellä on näköjään lautta tullut tuonne rantaan tuolla toisessa päässä, kun yhtäkkiä alkoi tulla autoja ohi. Se taisi olla se lauttamatka suuntaan jotakin 20 minuuttia, olisikohan ollut, niin siinä se aika lailla edestakaisin tuntuu ajava. Sieltä nyt tulee. Ai että, nyt on taas kuuma. Huhhuh. Kyllä se on toi auringonpaiste ja ylämäki, niin vaikka jos ihan kauheen kuuma muuten, niin siinä tulee kyllä. Ai, nyt tuntuu ihanan viileältä tämä tuuli. Ai ai ai. Kyllä vain. Kyllä vain miellyttävä. Mut joo, tästä pyörästä täytyy kyllä sanoa, että näyttää noin töyssyt kyllä tosi mukavasti. Kyllä toi iso rengas, niin mä pohdin 275 ja 29 välillä ja päädyin tähän 29, niin kyllä mä ajattelin, että kyllä tää on niinku se oikea valinta. En täällä ole pikkupoluilla nyt ole niin näppärä, mutta kyllä se sitten tälleen kun ajaa tämmöstä suoraa, niin ja sitten jos ajaa jossakin tommosessa kivikossa, niin se ei töyssää sitten, tai pysähdy sitten joka notkelmaan ja joka töyssyyn ja kiveen, että se vain pyörähtää yli. Niin samaan täällä kun on tämmösiä kanssa pikkusia tommosia niinku koloja ja kumpareita, niin se ei paljon sano niistä mitään. Tosta oikealle. Jahaa, ihanko oikeasti? Ei kai sentäs. Tää voi olla. Ai, nyt siellä on pyörätie. Ei. Noin. No nyt mä ymmärsin, miksi piti kääntyä. Piti kääntyä tähän pyörätielle. Tai mikä pikkutie nyt onkaan. On niinku... Ei tarvitse välittää noista autoista. Tai on täälläkin autoja näköjään, mutta ei ole niin paljon autoja. Muuttui soraiseksi tieksi tämä. Se tässä Pagenesissa niin tuntui, kun se oli jotain kartasta Google Mapsista, että oli monenlaisia yrityksiä. Mun mielestä mitään ruokapaikkaa mä en löytänyt, mutta katsotaan nyt, jos olisi joku sämpylä tai semmonen. On aika jees. Päiväkoti. Onko se koulu? Koulussa taitaa olla. Tää on ainakin kiva, kun tää menee täällä vähän syrjässä, niin ei tarvitse tuolla isolla tiellä ajella. No niin. Kohta lähtikin sitten vähän pidempää nousua. Paikoin pitäisi olla suht jyrkkäkin, mutta katsotaan miten ne on tän pyörätie sinne tehneet. Se saattaa olla lämmin vielä ennen Tromssaa. Meinaa vetää liikunnan puolelle pitkistä ylämäistä, niin näistä mä en niin hirveästi välitä. Se on vähän loivempia, niin sitten tälleen niinku pienimmällä vaihteella pitää polkea, niin tää on vähän tylsää. Oi.
Oi. Taas jouduin tien varteen. Tässä on aika paljon liikennettä, mutta on tuossa onneksi 50 rajoitus vain. Joku tietyö, niin. Kyllä muuten riittää autoja tällä tiellä. Voi hyvänen aika. Ei ole lystipätkä ajella tämä. Ainakaan takaisinpäin en halua tuoda tätä tietä. Tää mennä tuolta pois toiselta puolelta. Tää on tietysti, kun tuo Tromsø on iso kaupunki, niin tää on se tie, missä tuolta etelästä päin niin suurin tie, mikä tulee, niin, tai mistä se nyt tuleekaan, niin tätä sitten riittää kulkijaa. Niin, tää on Eurooppa 8 valtatie, että se ihme, että autojakin kulkee. Saattaa olla jossakin muussa kohtaa tällä tiellä niin olla vielä enempi autoja. Lähdetään tonne etelään kohti tätä Eurooppa 8. Pöntäin menee taas vaihteeksi. Se pitää niinku just se, jos pystyy ajamaan, mutta totesin, että ehkä vähemmän. Ehkä kevyempi kuitenkin on sitten mennä työntää. Ehkä täällä on niin hirveä tää liikenne, niin hitaalla vauhdilla pyöräily, niin vähän semmoista, ettei siinä sitten horjaa. Noniin. Nyt huipulla viimein. Toivottavasti. Mun mielestä joo. Oi. Noin, hyvä. Pääsin täältä isolta tietä pois. Mikä toi pikkutie nyt menee sitten samaan suuntaan. Noin. Sitten tänne. On kyllä nautintoa tämä lasku nyt, kun tuon nousun jälkeen. Voi että. Ihanalta tuntuu viileältä tuulia. Oi. Nyt tuntuu mukavalle nyt. Aika kova mäki se olisi tääkin polkee, mutta tosin tai no työntäähän tää pitäisi, mutta tässä ei tätä autoliikennettä ollenkaan samalla lailla, niin se on kyllä semmonen mukava homma. Oi, nyt on kyllä ihan maiseman tynkää tässä. Alkoi tulemaan vastaan sitten. Tämä vähän pelkäsin, kun tänne tulee. Jaa, täällä on nyt sitten taas tällaista niinku selkeästi viileää. Se on toi tuuli. Se tulee tuolta pohjoisesta, tulee Jäämereltä, niin ei tarvitse olla kummonen tuuli, niin se viilentää. Hurja ero on kyllä. Minkälainen oli eilispäivä. Tuossa välilläkin oli aika kuuma, mutta nyt on kyllä semmoinen suorastaan viileä. Ei tässä onneksi ollut päätietä, kun ihan hetken matkaa vain, että ihan oli ok. Mutta nyt mulla on tässä satulan kanssa kyllä niin ongelmaa, että mä en tiedä mitä mä sille tekisin. Ehkä nostaminen voisi auttaa vähän asentoa, mutta en tiedä. Täytyy löytää tuolta nyt fillariliike tai joku, mistä sais vähän ainakin työkaluja lainaa, jos ei muuta.
Alkaa iskeä kauhea nälkä. Jos tässä pysähtys. Oho. Oi. Oli vielä tässä aamulla semmonen fiilis, että jatkanpa tästä Tromsøsta vielä eteenpäin, mutta tällä hetkellä on semmonen fiilis, että en jatka. Mutta katsotaan sitten kun on siellä. 10-11 kilometriä tonne Tromssaan. Tosi mukava tämmönen rauhallinen tie. Ei vaan nyt millään meinaa löytää hyvää asentoa tuosta istuessa. Toi tuntuu koko aika vain ikävämmältä toi satula. Mutta semmoista se välillä. Toi fillaristi mua vastaan. Se kävi varmaan siellä mäen päällä. Jotkut ne käy ihan huviksi. Kyllä se vaan noi välipalat on niinku tosi tärkeitä tässä. Että alkoi olla tuossa niinku silleen oikeesti heikottaa, mutta kyllä se vain vähän vetää kuivahedelmää naamaan ja juo puoli litraa vettä, niin kummasti niin olo paranee. Nyt pitääkin sit kattoo, että minkä sitä sitten menisi asumaan, että jos sitä jää tuohon Tromsøn keskustaan, niin sitten pitäisi löytää kyllä melkein paikka fillarille. Semmoinen paikka. Toinen vaihtoehto on jatkaa Tromsøsta sitten vielä vähän eteenpäin ja etsiä joku semmonen paikka, missä uskaltaa jättää pihalle. Ihan oikea ruoka tekisi kyllä kanssa terää. Se olisi varmasti kanssa semmonen, joka olisi nyt paikallaan. Se on kuitenkin jo puolipäivää. Kello on jo 12 ja mä oon tuossa 6 aikaa yhden tommosen retkimuonan vetässy aamupalaksi ja sitten on ollut kuivahedelmää ja taatelipatukkaa niinku tossa välipaloina. Mutta alkaisi olla niinku semmosen oikean ruoan tarvis ja halu. Sitten tulee joku pitkän matkan pyöräilijä. Teki pakaasia ihan urakalla. Siinä tulee väkisin sit kun on noin telttaa ja ruoanlaittosysteemiä ja sellaista, niin siinä alkaa kertymään sitä massaa. Tää on tämmöstä aika tuoreen näköistä rivitaloa. Ei täällä ilmeisesti ihan mielettömästi lunta tule täällä Tromsøn kylällä, kun tasakattosia on niin paljon. Sitten tässä kun lähdetään menee vähän ylöspäin vuorenrinteelle, niin siellä saattaa tilanne olla vähän toisenlainen. Siellä on Bengs Bistro, tää on lunch med oss. Mä luulen, että mä menen sinne lounaalle. Tää olikin positiivinen yllätys tämä Bengs Bistro. Selkeästi tää on semmonen paikka, missä pyöräilijät käyvät vetäisemässä treenin jälkeen hampparia ja pizzaa, koska siellä oli muun muassa fillari sisällä löytyi ja sit siellä oli muitakin pyöräilijöitä. Hoi hoi! Hello. Noniin. Tää on se fillarit. Tai ei. Bikes only. Lukee tässä. Noin. Eli jalankulkijat menee toista laitaa. Joskus miettinyt, että
Kiva vähän katsoa maisemia tältä sillalta. Welcome. Aika korkea silta. Vähän tämmönen jännittävä. Ei se ihme, jos vähän tuntuu sieltä jyrkältä nousu, kun onhan tää ihan jyrkkä alamäkikin. Aika. Oho. Melkoinen silta. Mutta monenlaisilla silloilla on ollut. Tää on jotenkin vertailin Shimanami-kaidon siltoihin, jotka nyt oli tätä isompia, niin ne oli sille jotenkin semmosia turvallisemman oloisia. Tilaa oli enempi. Tää on vähän tämmönen, tämmössä näkyy koko ajan tonne alas ja sitten on tämmönen kapea ränni, missä mennään. Auttaisiko Tromsø outdoor? Niitä oli ehkä 5. Hello, can you help me a little bit? Maybe. When I turn this screw, this one is also turning, and it should not be turned. Okay. So I need something to hold this, and then the wrench. Okay. So like something just to grab, like. Yeah, something to grab, yeah. Okay. Thank you for borrowing the tools. Now it's much easier to sit again. It was a bit painful the past 50 kilometers. Kävi ilmi, että Tromsø Outdoor, niin sen lisäksi, että he vuokraavat fillareita ja järjestää pyöräretkiä, niin ne myöskin korjaa fillareita. Ja nyt ei korjannut fillareita, mutta lainas mulle työkalut ja mä sain itse korjata. Siellä oli se silta ja Tjyrkkan ja kirkolla en tosin käynyt vierestä menin. Nyt sitten suunta on kaupungin toiselle puolelle. Nyt sitten mä en vielä varannut kämppää. Siellä aika edukasta oli niinku huoneisto, että siinä sitten silleen ei oo taaskaan tietysti aamupalaa. Täytyy nyt kattoo. Siihen on 11 kilometriä. Mut nyt mun pitäisi jostakin löytää kauppa, mikä myy piuhoja. Se olisi niinku se ensimmäinen. Ainakin USB-C-piuha, niin yksi pitäisi löytää. Saattaa tuolla toisella puolella kaupunkia kyllä semmosia olla. Siellä on meillä, muistelin, että siellä teki ostoskeskusta. Eikö se on tänne? Tänne, mutta on tässäkin nousua. Huhhuh. Tää on ihan älyttömiä nää mäet. Ihan käsittämätöntä. Ihan älytön mäki.
Tossa toi vaan tuolla sähköpyörätuolilla rullutteli ohitte. Ei tää nyt paikallisille tunnu olevan mikään, kävelee näitä jatkuvasti. Kyllä tämmönen tasaisen maan asukille on. Huhhuh. Tää taitaa olla ihan yhtä korkea mäki kuin se, minkä mä tuolla jo ylitin tänään. Oh. Onpahan vähän ylläri. En tiedä, että se on näin korkea. Joo, ei se edellinen mäki ollutkaan päivän korkea. Kyllä se on tämä. Ja taas on lämmin. Ai. No niin, vihdoin voi polkea 103 metriä, 110 metriä korkeuseroa siitä pyöräkorjaamolta. Ja 1,2 kilometriä. Se on niinku keskimäärin melkein 10%. Ja sitten, kun se ei ollut koko matka mäkeä, vaan se oli välillä hetkittäin tasaisempaa, niin se oli sitten, osa oli tosi jyrkkää. Ja täällä on joku järvi. Täällä tunturin tai mäen päällä. Kaikkea sitä. niin, nyt on käyty paikallisessa Itaaliassa, eli El-Chirpissä se on. Ja viheys iski. Siellähän olisi ollut niitä semmosia adaptereita. Mulla on niitä 2 ennestään kotona, niin tiesin mitä hakea. Mutta tässä on lentokenttä. Tää ali menee pyörätie ja tiekin menee jotenkin hassulta kun lentokoneet laskeutuu tuohon ostoskeskuksen viereen. Kun parkkipaikan toiselle puolelle tuli Austrian Airlines. Siellähän olisi ollut siis semmosia samanlaisia kuin mulla on kotona. Eli semmonen minkä saa korttia ja saa USB-CT ja saa vaikka mitä. Ja silloin pystyy tekemään niin, että laittaa virran menemään siitä läpi, jolloin se lataa samalla läppäriä. No,
Ne on maksanut muutaman kympin Gigantissa, kun on ostanut niitä. Jotka on toinen 70, mutta anyway, toinen sitten 40 jotain. Minähän sitten sellaisen katselin ja löysin ja se oli yli 250 €. Enpä sitten tullut ostaneeksi. Ostin sitten ihan vaan tommosen pelkkä kortinluki ja sekin vähän helpottaa tätä hommaa, mutta se pitää kameraa kiinni siinä. Kaikilla on parempi kunto tänään kuin mulla. Mä oon ihan finaalissa. Mut joo, mä löysin kämpän tossa noin 6 kilometrin päässä. Seuraava potentiaalinen olisi ollut 40 kilometrin päässä, mutta mä oon tänään aika finaalissa nyt. Jotenkin ton huonosti nukutun yön jäljiltä. Entä muita ei tää vastatuuli niinku häiritse yhtään. Ne vetää noin niinku ihan noin vaan. Tossa oli sähköfillarilla. Tää on kyllä varmaan tää Tromssa tämmönen sähköfillareiden luvattu maa, koska mäkiä on paljon. Mutta hyvin tällä annetaan tilaa fillareille. Se täällä on kiva. Tuossa oli äsken tommonen taulu, joka laski, että montako fillaria mennyt. Eilen vähän yli 300 ja tänään 280 jotain. Ja kyllä tästä menee. Eli käytännössä se on ollut sillan ylittäneitä, mutta ja tässä tuntuu tätä sakkia kulkevat. Varmaan töistä työmatkaliikennettä. Ei oo tossa ihan turhan panttina toi tuuliviiri. Sen verta se on vaakatasossa, että vähän niinku tuulis. Paljon on pyöräilijöitä Tromsassa. On tää korkea 45 metrissä nyt. Taitaa jonnekin 50 metriä nousta tää silta. Tää autollakin ajaa, se tuntunut pitkältä. No niin. Sitten lasketaan alas. Taitaa tää toinen puoli vielä jyrkempi. Ehkä, en tiedä. Sieltä joku polkee kevyesti ylös. Toivottavasti se on sähköpyöräilijä, muuten tuntuu pahalta. No, oli siellä vähän vähempi onneksi laukkuja kuin mulla. Muuten olisi tuntunut jo siltä, että on ihan aivan surkea kunto, niin kuin onkin, mutta on se ollut huonompikin. Kyllä se tässä paranee, mutta kyllä tässä fillarissa on ihan liikaa massaa. Mutta en mä tiedä tännekään näitä kamppeita jäätä. Mennään kotiin viedään. Sommaröy. Sinne suuntaan lähetään. Mä en kyllä taida nyt Sommaröihin saakka mennä. Jee, alle 2 kilometriä suihkuun. Se tuntuu nyt kivalle. Se on jännä, kun sit tulee se päätös, että missä sitten mennään työpöydän. Kyllä ne viimeiset kilometrit on aina niin tuskaa. Se on ihan sama, missä kotiinkin mennessä aina saa nähdä, millainen kämppä on. Olipa nopea vastaus. Se oli varmasti alle minuutti siitä, kun mä olin varannut sun bookingista, niin tuli sisäänkirjautumisohjeet. Se oli kyllä tosi vauhdikasta. Että se ei tuo myötätuuli ole yhtä tämmönen voimakas kuin mitä se oli tuo vastatuuli. En tiedä mistä johtuu. Se ei tälle puolelle niin osu. Vähän sitä on, mutta hyvin vähän. Joo, 700 metriä. Suihku odottaa. Perillä ollaan.
Eli hoijakka. Hyvän näköinen kämppä. Oikein hyvä. Meillä täällä siellä on kylppäri ja mukavan viileä ja siellä on sitten makkari ja olkkari. Ja tämä oli niinku toisiksi halvin majoitus, ei kun kolmanneksi halvin majoitus. Yksi oli ilmainen teltassa ja toinen oli sitten hyvin halpa teltassa, mutta halvempaa kuitenkin kuin siellä Saukkosessa vai Saukkolassa, Saukkonen, mikä Saukko se nyt olikaan, niin siellä. Mutta mä rajaan kamppeet sisään ja katsotaan jatkuuko video vielä tästä vai ei, mutta nyt on ainakin suihkun paikka ja sitten pitää pohtia mistä saa ruokaa.